Mänkö heti siellä painimassa. Kuhmonen rauhoittaa siihen viereen Röngälle. Rönkö kierrättää alaspäin ja heti antaa Lehtonen painetta. Ja nyt tulee Ikäheimolta karmaiseva virhe ja Lehtonen kuittaa. Peli 0-1, aivan katastrofaalinen startti kotijoukkueen kannalta. Mitä siellä Jukka tapahtui? No ei. Epäpuhas kosketus, ajatuskatko, pallo vastustajalle ja Aksu pistää pallon maalle. Miten näet, että tämmöinen katastrofaalinen alku tulee vaikuttamaan Vaajakosken mielialaan? No tämähän masentaa aivan varmasti, mutta sen ei pitäisi antaa masentaa. Oliko tässä minuutti pelattu? Ehkä. Kyllä, jälleen kerran aikainen maali, se joka on ollut Vaajakosken kirous ja varsinkin se, että se tulee henkilökohtaisesta virheestä. Tällä kertaa se tulee maalivahti Ikäheimolle ja kyllä armottaa Aleksis Lehtonen siitä rankaisee. Se on Lehtosen kauden 9. maali. Pelisuunnitelma menee täysin uusiksi Vaajakosken kannalta. Joo, kyllä, kyllä. Nyt pitäisi muutoksia jo tehdä. Näin Manninen löytää siitä Salon vierestä. Salo haastaa itse boksiin, upea seinäpeli. Sieltä lähtee Lehtosen keskitys, Röngältä epäpuhdas purku. Siellä Saarikko on päästä jälleen paikkaan. Viime hetkellä kumminkin Vaajakoski puolustus tämän onnistuu selvittämään. Nyt tulee sitten vuorostaan Kirvesojalta upea syöttö Manniselle. Manninen haastaa Pirttistä. Pirttinen joutuu ottamaan olkapäästä kiinni. Ja näin vapaapotku JJK:lle, jonka sitten Luoma laittaa nopeasti liikkeelle. Salo. Salo tarjoilee takaviistoon. Sieltä tulee nyt sitten Savelan paikka. Savela ampuu takatolppaan nuolleen ohi. Hieno nopea vapaapotkukuvio, jossa Roope Salo tarjoilee sinne takaviistoon nousseelle Juho Luomalle, Luka Savelalle, mutta tällä kertaa Savelan laukaus painuu 16 kulmilta ohi Severi Ikäheimon maalin. Luoma löytää Kirvesojan hyvin siitä keskustasta. Salo Manniselle tänne oikeaan laitaan. Manninen jälleen leikkaa sisään. Saa hyvin pelattua siihen taskuun Aatu Manniselle. Siellä viittoillaan käsivirhettä, mutta tämän erotuomari Siukkola antaa mennä läpi. Näin ollen jatketaan vain rajaheitolla. Tämä Saarikon pallo ei kumminkaan Lehtosta tavoita, mutta seuraavana voittaa sitten Kirvesoja. Manninen. Jälleen Manninen kääntää siihen keskustaan. Nyt pujottelee kolme noin. Manninen tarjoilee siihen viereen Vaatu Manniselle, mutta tällä kertaa Ikäheimolta upea torjunta. Siinä laittaa Mikko Manninen karusellin pystyyn ja vie kolme Vaajakosken pelaajaa sitten kahville. Mutta Severi Ikäheimo onnistuu tämän tilanteen selvittämään. Upeasti nousee kyllä Mikko Manninen tilanteessa. Saako keskityksen aikaa ottaa Pirttisen vierestä? Pirttinen toimittaa boksiin. Siellä on Sarliin. Savela kumminkin katkoon. Nyt tulee heikko purku Okkelta. Blanka. Rönkää. Nyt on hyvä pidempi hyökkäys. Rönkä lähteekö itse ampumaan? Hakee vielä syötön. Löytää Blankin boksista. Blank, saako jalkaa vapaaksi? Blank hakee syötön. Sieltä löytyy Lemari. Mutta Saarikko puolustaa edelleen Lemari. Lemari ampuu. Sivuverkko helähtää. Nyt hyvä pitkä hyökkäys jälleen Vaajakoskelta. Hyvä maltti siinä nuorelta Joona Röngeltä pelata vielä boksiin Blankille. Ja siitä sitten avautuu Antua Lemarille laukausupaikka, mutta sivuverkko helähtää vain maalin väärältä puolelta. Pallo kumminkin pysyy edelleen valkopaitaisella vierasjoukkueella. Lehtonen suojaa hyvin. Pelaa pallon Hofreenille. Hofreen nostaa puolen vaihto kohti Mikko Mannista. Se on hyvä. Manninen tarjoilee takaviistoon Aatu Manniselle, joka pääsee noin 15 metristä ykkösestä kokeilemaan. Mutta jälleen laukaus reippaasti yli Vaajakosken maalin, mutta nyt oli hyvin maltilla rakenneltu JJK:lta tämä hyökkäys. Ikäheimo jälleen kohti Blankia. Se on liian pitkä. Hofreen hoitaa ykkösen ja kakkoseen tulee Hona Rabdi, mutta sitten Harrisonin Nikololta hyvä riisto. Mies on jo boksi, saa oikean jalan vapaaksi. Laukaus reippaasti kumminkin ohi Ville Viljalan vartioiman JJK-maalin. Manni.
Manninen pääseekö boksiin. Laulainen puolustaa hienosti Mikko Mannista vastaan ja Siukkola levittää kädet sen merkiksi, että ei mitään rikettä, vaan että Laulainen puolustaa puhtaasti. Täksi kaudeksi Vaajakoskelle siirtynyt Niko Laulainen. Näin Siukkola antaa luvan. Kirvesraa pelaa siihen viereen Savelalle. Savela toimittaa boksiin. Siihen pääsee kumminkin Vaajakosken pelaajat väliin ja näin tilanteesta kulmapotku. Demariin sisäänpäin kiertävää, hyvän näköinen pallo sinne boksiin tulee ja ei ole kaukana. Sarlin ei pääse sitä vain siitä vitosen rajoilta sutimaan. Sen verta hänen taakseen pallo tulee. Hyvä pallo Lemarilta. Blanka. Pirttinen ottaa keskustasta Harrison de Nicoloon. Harrison de Nicolo uudestaan Pirttiselle laitaan. Pirttisen keskitys boksiin, mutta siellä ei ole yhtään punapaitaa, mutta onnekkaasti pallo ajautuu Lemarille, joka kihauttaa, mutta tälläkin kertaa ei saada kehikoiden väliin laukausta painumaan näin ollen. Jälleen maalipotkulla jatketaan. Nyt Vaikaheimo esiin sieltä ja pallo käteen. Ja nyt on hyvän näköinen no, pallo. Nyt vaan pitkää sinne, ykkösiä kärkeen. Mutta tätä tilaisuutta ei nyt hyödynnetä, vaan odotetaan, että JJK nää puolustus pääsee muotoon. Viimeinen vartti on käynnissä ottelusta. JJK 0-1 johdossa mennään. Ottelun avausmaali nähtiin jo ensimmäisellä minuutilla. Nyt löytyy hyvin sitä keskustan taskusta. Shirman Osso. Osso levittää laitaan Mikko Manniselle. Manninen keskittää Osso. Mutta aivan vapaasta paikasta pääsee Osso virittelemään volleytään, mutta mie nuorukainen ei onnistu kauden toista maaliaan vielä viimeistelemään. Siinä hukkasi kyllä Vaajakosken puolustus täysin Shirman Osso. Joo, mutta löysällä jalalla vaan yritti, niin ei voi vaan tulla tulosta. Ikäheimo. Jälleen Sarlinia kohti. Savela voittaa tämän, mutta Savela tulee sen verta selän puolelta, että Sarlin onnistuu tästä rikkeen hankkimaan. Ja vapaa potkuun ja Savelalle myös ensimmäinen JJK-varoitus. Ja nyt Jukka, meillä on herkullisesta paikasta vapaa potku ja antoa Lemari pallon takana. Nyt on Lemari paikka. Lemari on mulle FC Espoosta tuttu parin vuoden takaa. Näin Siukkola antaa luvan ja Lemari asettuu. Mutta yli Viljalan maalin, ihan hyvän näköinen yritys, mutta ei edelleenkään maali kehikoiden väliin, Vaajakoski laukausta saa. Pirttinen siellä on Sarlin boksissa, sinne toimitaan kukkupallo. Sarlin, pääseekö tähän? Ei pääse, Hofreen hoitaa. Nyt tulee sitten hyvällä jalalla Robin Saastamoinen. Saastamoinen haastaa. Saako jalan vapaaksi? Saastamoinen ampuu etukulmasta. Yllättää Ikäheimon ja peli 2-0. Robin Saastamoinen sammuttaa valot Panta-areenalta. Upealla henkilökohtaisella suorituksella. Yllättää Severi Ikäheimon siitä etukulmasta ja näin peli 2-0. Se oli vahva yksilösuoritus kyllä, ei voi mitään. Se oli Saastamoisen kauden kolmas maali. Saastamoinenkin, joka on tämän kauden 2020 jälkeen paljon loukkaantumisia kärsinyt. Komeetathan tulee ensi viikolla tänne sitten vieraille, eli toinen derby heti perään Vaajakoskella. Nyt tulee Hofreena ja jälleen ykkösenä tähän palloon, Lemari. Jälleen se kotivoitto odottaa itseään Lemari! Nyt saa kehikkojen väliin, mutta Ville Viljala onnistuu tämän laukauksen selvittämään. Yllättävän kinkkinen laukaus Viljalalle tästä lopulta tulee. Siinä saa Lemari sen vasemman jalkansa vapaaksi. Siellä Nurmi jää pitelemään jalkaansa. Anteeksi Rönkä. Ramppi taitaa olla. Ja näin Siukkola viheltää ottelun päättyneeksi. FC Vaajakoski 0.
Vierasjoukkue JJK 2, näin 3 pinnaa. Jyväskylään keskustaan. Kiitos Jukka seurasta. No, kiitos itsellesi. Kyllä siinä oli peli nyt, että molemmat sai mitä ansaitsivat. Mikko Manninen, derby Vaajakoskella päättynyt JJK 2-0 voittoa. Kuvaile omia sanoja päivän tapahtuma. No ei, vaikeeta oli. Et onneksi omat jalat tuli ihan kauhean. Erittäin vaikea. Kakkosdivari futis on siitä, että niinku vanha mies ja niinku pitää työviikolla pelata, niin se ei ole ikinä helppoa. Derby Vaajakoski tuli kyllä niinku aikamoisella dösällä tuohon ja jakso liikkua muodossa niinku melkein läpi ottelua. Et teki meille tosi vaikeaksi. Onneksi jätkät oli painanut Tampalaa koko viikon tuolla JP:n kanssa. Mä en ollut mukana, niin mulla ei ollut hyvät jalat, mutta onneksi muilla oli. Yllättikö Vaajakosken pelaamisessa jokin tänne? Tai oliko tää bussi ylläri? No ei se nyt suoranaisesti ylläri ollut. Et ehkä niinku mietittiin, että tuleeko 5 alakerta, 4 alakerta. Et tuli niinku periaatteessa tommonen 4-5-1, missä 4 alakerta puolusti tosi kapeelta. Ja me oltiin pikkusen hitaita pallon kanssa, että me ei päästy niinku pakottaa niiden puolustuslinjaa puolustaa ihan leveyksiin asti. Niin sitten ne niinku jakso pelata sitä aika hyvin itse asiassa mun mielestä. Ei me saatu hirveän monta paikkaa. Et kreditti Vaajakoskelle. Joskin eihän Vaajakoskellakaan niinku maalipaikkoja sit ollut käytännössä. Et totta kai avausmaali helpotti meitä, että saatiin se siihen alkuun. Muuten FCV:n lähestyminen olisi voinut olla vielä vaikeampi meille. Niin, millainen helpotus tämä oli joukkueelle? Nopea avausmaali 1-0 heti ensimmäisellä minuutilla. Miten se siellä kentällä vaikutti? Tuliko semmoinen helpottunut olo? No ei siinä oikeastaan ehtinyt tajuta, että mitä tämä tapahtui. Nyt alkaa niinku uudestaan. Ja mä en oikeastaan niinku edes ajatellut sitä. Se vaan tuntui hyvältä siinä vaiheessa, että mulla on 1-0 eellä. Sitten kun näki, niinku, että mikä se FCV-ottelupläni oli. Siitä olisi tullut tosi vaikeaa meille, jos on mennyt pitkään 0-0. Mutta aika nopeasti se yritettiin nollata. Niin, nyt sitten 3 pistettä tosissaan plakkariin ja ero sarja kakkoseen Vaasa IFK:hon 6 pisteeseen jo kasvaa. Tästä on aika hyvä jatkaa sitten eteenpäin. No joo, totta kai, niin kun, että pystytään voittamaan vähän heikommallakin pelillä, että otetaan sen niin kun messiin tästä matsista, mutta seuraava tulee jo aika nopeasti. Että siinä mielessä, että ei meillä ole varaa tiputella pisteitä, että sunnuntaina on taas niin kun isot pisteet jaossa, että sitä kohta. Jes, kiitos Mikko. Kiitoksia. Matias Sarlin derby Vaajakoskella päättynyt JJK 2-0 voittoon. Kuvaile omiin sanoin, mitä näet tapahtumat kentällä. No pelihän meni ihan niin kuin me oltiin se, tai haluttiin, että se menee, että valuttiin alas, tehtiin vastustajalle vaikeaksi hyökkääminen ja siinähän niin kuin JJK loppuaseet sitten, että pallo oli koko ajan sivurajasta yli tai muuten vaan punapaidoilla sitten, kun annettiin niiden vaan tulla, että ja me saatiin ne paikat, mitä me tiedettiin, että me saadaan. Tosi epäonninen 1-0 osuma heti alkuun, ei lannistuttu. Vietiin peli tokan puolen ja loppuun. Ja sit vaan niinku pohkeet räjähti ja kaveri laittoi pallon 2-0. Et siis tyytyväinen on peliin siinä mielessä, että se meni just niin kuin me haluttiin. Mutta ei vaan pystytty sitten tekemään sitä maalia eikä pitää niitä nollia, mikä oli tavoite. Mutta ylpeä on jätkistä, jokainen jätkä antoi kaikkensa. Ja ihan mun mielestä ylpeänä voi punapaitaa kantaa tää esityksen jälkeenkin. Että. Kyllä. Toisaan mainitsit aikainen epäonninen maali. Sanoit, että ei lannistuttu. Näetkö, että miten vaikutti joukkueeseen? Tippuko hartiat vai jatkettiinko samalla uskolla, että tästä vielä nosta? No, kyllä varmasti niin kuin hetkellisesti putos, koska meillä on ollut näitä nopeasti ratkenneita pelejä aikaisemmin. Et mietit, varmasti monella oli päässä se, että ei hitto, jos tästä tulee 2-0 tai 3-0 taulu ekaan varttiin, niin sit se on niin kuin siinä ja paljon ihmisiä katsomassa, että tylsä, että peli ratkee heti alkuun, mutta siis ei kauaa kestänyt, saatiin linjat taas kasaan ja pystyttiin pitämään se nolla puoliajalle ja ihan loppuun saakka, että näin. Seuraava derby on jo kulman takana, kun Komeetat tulee tänne Panda-areenalle vierailulle. Mitä tästä ottelusta on sellaista, mitä sinne voi ottaa mukaan? Vastassa kuitenkin täysin erilainen joukkue. Joo, täysin erilainen joukkue vastassa, tuskin lähdetään samalla taktiikalla. Siis tästä pelistä voi ottaa mukaan sen niin kuin ryhmäkurin, mikä meillä oli. Jokainen jätkä noudatti sitä suunnitelmaa, senkaan meillä on ollut haasteet
aikaisemmin kaudella, mutta nyt niin kuin näkyy, että pelattiin mun mielestä joukkueena ja noudatettiin niitä asioita, mitä coachit on pyytänyt meitä noudattaa. Noudatettiin sitä pelisuunnitelmaa, tehottomasti sitä pystyy jatkaan pallollisesti. Ihan ok peli meille, totta kai se on vaikea pelaa pallollisena, kun sä lähdet tuolta oman 16 rajalta, mutta niin kuin siihen nähden niin kuin ihan jees futismatsi meiltä, että kyllä tässä niin kuin paljon hyvää, että energisyys ja toi kurinalaisuus, niin ensi viikolle mukaan. Yes. Kiitos Matias. Kiitos.